Tervetuloa tähän äitienpäivähartauteen. Mulla on ensiksi tähän alkuun pieni ajatus. Tänään puhutaan erityisesti perheestä, seurakuntaperheestä. Meidän omastamme rohkaisevasta, monipuolisesta, epätäydellisestä, joskus hullunkurisestakin, mutta oikein hyvän ilmapiirin omaavasta ja vahvasti rukoilevasta seurakuntaperheestämme. Mä haluankin nostaa tässä esiin yhden tietyn rukouksen, mikä koskettaa vahvasti myös seurakuntaperhettä. Se löytyy Johanneksen evankeliumista ja sen rukoili Jeesus pääsiäisenä viimeisellä aterialla. Tuossa rukouksessa Jeesus rukoilee niin omasta, opetuslastensa kuin kaikkien uskovien puolesta. Otetaan tuo rukouksen viimeisestä osasta esiin yksi kohta. Johanneksen evankeliumi 17. luku, jakeet 20-21. Mutta minä en rukoile ainoastaan heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Rukoilen, että hekin olisivat yhtä meissä, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Jeesus siis rukoili kaikkien uskovien, myös meidän ja tuntemiemme uskovien puolesta. Hän rukoili yhteyttä uskovien kesken. Jos ajatellaan seurakuntaperhettä, voimme edistää sen yhteyttä esimerkiksi rukoilemalla toistemme puolesta, rohkaisemalla ja kannustamalla muita, välttämällä myös pahan puhumista ja tekemällä yhteistyötä, esimerkiksi näin. Tässä oli vain muutama konkreettinen keino. Mä oon itse saanut kokea tämän seurakuntaperheen keskellä näiden kuluneiden vuosien varrella erityistä ymmärtäväisyyttä, kannustusta, rohkaisua, rukoustukea ja ohjausta eteenpäin. Olen tuosta kaikesta valtavan kiitollinen ja tämä kiitos kuuluu ihan jokaiselle tässä seurakunnassa. Ihan jokaiselle. Kiitos. Ja toivon myös samalla, että mä olisin myös osaltani onnistunut välittämään samankaltaista rohkaisua. Mistä sitten seurakunta ja myös tämä seurakuntaperhe sitten on ammentanut ja ammentaa tuota hyvää? Lisäisin äskeiseen keinojen listaan vielä yhden, ehkä olennaisimman asian. Yhteyden Jumalaan. Tuo asia tulee selkeästi ilmi myös tuosta Jeesuksen rukouksesta. Kun haluamme vaalia yhteyttä toisiimme, vaatii se henkilökohtaista yhteyttä Jumalaan. Ilman sitä meiltä taitaisi puuttua se rakkaus, ja olisimme kuin se kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Kannustankin meistä jokaista, myös itseäni, pitämään kiinni yhteydestä Isään Jumalaan ja toisiimme ja rukoilemaan Pyhän Hengen johdatusta tuon yhteyden vaalimiseen. Ollaan yhtä. Tähän levottoman maailmaan, suuren tuntemattomaan, Jumalan kanssa, vapahtajansa
askelissa johdatetaan. Kaikki kristityt jo kutsutaan rukouksessa toimimaan ja vasten yötä Kristuksen työtä rakkaudella heijastamaan. Että olisimme yhtä, niin kuin vapahtaja rukoili kerran. Että olisimme yhtä, että toteutuisi rakkaus Herraan. Että olisimme yhtä, niin kuin vapahtaja rukoili kerran. Että olisimme yhtä, että toteutuisi rakkaus Herraan. Isä itse ohjaa lapsiaan tahtoansa tuntemaan, valmistaa uuteen tietoveruuteen, valoksi ja suolaksi maan. Vaikka tahoillemme suunnataan, ristin luona kohdataan. Ja kuninkaamme nimessä saamme sieltä käydä palvelemaan. Että olisimme yhtä, niin kuin vapahtaja rukoili kerran. Että olisimme yhtä, että toteutuisi rakkaus Herraan. Että olisimme yhtä, niin kuin vapahtaja rukoili kerran. Että olisimme yhtä, että toteutuisi rakkaus Herraan. Tästä onkin hyvä jatkaa. Ja ajattelin jatkaa lukemalla tällaisesta päivähartauskirjasta, jonka nimi on Jumala puhuu, niin pienen pätkän. Tämä on otsikoitu nimellä Jaa kaikki kanssani. Iloitse Herrassa, luota häneen, jaa kaikki elämässäsi hänen kanssaan. Näe hänet kaikessa. Riemuitse hänessä. Jaa kaikki hänen kanssaan, niin kuin lapsi jakaa äitinsä kanssa kipunsa, haavansa, surunsa, löytämänsä aarteet, ilonsa ja pienet tekemisensä. Ja jätän tähän kohtaan. Tämä teksti on mun mielestä ihana muistutus meille siitä, että kuinka meitä kutsutaan olemaan ja elämään hänen yhteydessään. Ja lapsi on hyvä kuva meille siitä, kuinka lapsi kertoo vanhemmilleen, isälleen ja äidilleen hyvin monenlaiset asiat. Ihan kaiken, mitä saattaa päähän pälkähtää tai mitä elämässä kohtaa. Ja niin on hyvä. Niin sen pitääkin olla. Ja meidät on kutsuttu jokainen samankaltaiseen suhteeseen meidän Jumalamme kanssa. Että me kerrotaan hänelle kaikki asiat. Jotkut asiat saattaa häntä varmastikin huvittaa, vähän niin kuin meitä huvittaa joskus lastemme ihanat oivallukset tai asiat, mitä he meille jakaa. Ja sitten tämä loppui, tämän päivän hartaus, kohta sellaisiin ikään kuin Jumalan sanomiin sanoihin, jotka menee näin. Anna myös minulle, siis Jumalalle, ilo jakaa kaikki sinun kanssasi.
Ja sama ajatus tuli mieleen täältä laulujen laulusta luvusta 2 ja jakeesta 14, jossa sanotaan näin, että näytä minulle kasvosi, anna minun kuulla äänesi, sillä äänesi on suloinen ja kasvosi ovat ihanat. Meidän ei koskaan tarvi ajatella niin, etteikö meidän taivaallinen Isä haluaisi viettää aikaa meidän kanssa ja etteikö hän olisi kiinnostunut meidän ihan pienimmistäkin asioista. Hän todellakin haluaa olla niitä kuulemassa ja haluaa, että me jaetaan kaikki hänen kanssaan. Ja siinä yhteydessä on hyvä elää, kun tietää, että meidän taivaallinen Isä aina tahtoo meitä kuulla, kuuntelee ja hän auttaa meitä päivä kerrallaan ja hetki kerrallaan kantamaan sen päivän kuorman, mikä kullekin päivälle on. Mutta näillä sanoilla tahdon toivottaa kaikille äideille, isille, lapsille, kaikille yksinäisille, kaikille hyvää äitienpäivää. Oikein siunattua äitienpäivää teille äidit, ihan jokainen. Ja ihan jokainen nainen vielä erityisesti. Isätkin ja lapsetkin siunaus riittää teillekin saakka, mutta erityisesti äidit, oikein siunattua tätä päivää. Efesolaiskirjeestä löytyy mielenkiintoinen kohta, yksittäinen jae, mikä nousi sydämelleni. Siellä Paavali kirjoittaa, tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Siinä oikeastaan Joni edellä jo puhui siitä, että he olisivat yhtä, niin se liittyy juuri tämä salaisuus siihen. Se, että Jeesus Kristus on tehnyt jonkun niin ihmeellisen asian kuin seurakunnan, on perustanut seurakunnan, on tullut ihmistä lähelle, kutsunut ihmisen yhteyteensä ja samalla kutsunut ihmiset yhteen. Ja näistä yhteen tulleista Jeesuksen omista muodostuu seurakunta. Jeesus mainitsee siellä Johanneksen evankeliumissa 10. luvussa ja jakeet 27 ja 28 näin. Minun lampaani kuulevat minun ääneni. Minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Minä annan heille iankaikkisen elämän. He eivät ikinä joudu hukkaan, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Efesolaiskirjeessä jatkan edelleen. Jeesus on siis tuo hyvä paimen, joka kutsuu ja jonka hyvä ääni kuuluu yhdelle ihmiselle, hänen seuraajalleen. Mutta hänen äänensä kuuluu myöskin sille uskovien joukolle, koko seurakunnalle. Hän haluaa johdattaa koko seurakuntaa, kaikkia niitä, jotka haluavat tulla yhteen hänen nimessään. Siellä Efesolaiskirjeessä 5 ja 27 kirjoitetaan näin. Mutta miehet, rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta, että hän se pyhittäisi, puhdistaisi sen vedellä pesten sanan kautta ja asettaisi eteensä kirkastetun seurakunnan vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista pyhän
ja nuhteettoman. Jeesus on kutsunut seurakunnan eli uskovien joukon erilleen muista. Asettanut eteensä, eli hänen läsnäolonsa, hänen voi sanoa hyvän paimenen katseen ja äänen ulottuville kirkastetun seurakunnan, eli uskovien joukon, joka on vailla tahraa ryppyä, pyhä ja nuhteeton. Kuulostaa suurilta sanoilta, mutta pitääkö tämä paikkaansa? Mä sanoisin, että tämä pitää paikkaansa. Tämä on nimittäin Jumalan tahto. Hän on ostanut kalliisti jokaisen ihmisen, ja voi sanoa, hän on ostanut kalliilla hinnalla myöskin seurakunnan. Ja hän haluaa, että tuo seurakunta on merkki niille ihmisille ja tälle maailmalle, joka ei tunne vielä Jumalaa. Siinä vaiheessa, kun ihminen vielä vaeltaa Jumalalle vieraana, Jumala kutsuu häntä. Ja kun ihmistä Jumala kutsuu ja vastaa kutsuun, niin ajattelen, että ihminen on ikään kuin irrallaan Jumalasta, irrallaan Jumalan sanasta. Jumala nostaa tämän ihmisen siitä elämästä, missä hän sillä hetkellä elää, oman sanansa, oman totuutensa äärelle, ja ihminen pääsee kosketuksiin pyhän Jumalan kanssa, hänen hyvän pyhän sanansa kanssa. Ja siinä kun hän kohtaa tämän hyvän ja pyhän sanan, kyllä hän huomaa, että hän on keskeeräinen ja syntinen, mutta samalla hän kohtaa sen armon, rakkauden ja totuuden, mitä ei saa mistään muualta. Eli voidaan kai sanoa, että ihmisen sisimmän suurin kaipuu täyttyy siinä hetkessä. Samalla hän astuu sisälle seurakuntayhteyteen, uskovien yhteyteen. Ja tuossa yhteydessä hän saisi kohdata ja nähdä sen, voikaan sanoa, korvaavia kokemuksia siitä, mitä on olla ihminen, korvaavan kokemuksen siitä, mitä on olla äiti, mitä on olla isä, lapsi taikka nuori. Ihan vaan ihminen, joka on jostain syystä, niin kuin me kaikki, epätäydellinen. Mutta siinä seurakunnan keskellä hän saa kokea, minua rakastetaan ja minusta välitetään. Ja tuosta voi sanoa tuolta vahvalta pohjalta ihmisen on hyvä lähteä rakentamaan omaa elämäänsä. Ei siis poistua siitä, vaan elää siinä. Ja nähdään, että asiat voi olla toisin tulevassa. Asiat voi tehdä toisin ja elämässä voi myös onnistua. Tämä on seurakunnan salaisuus. Ja sen salaisuuden takana on se, että Jeesus itse on valmistanut tämän. Ja sen tähden, kun ajatellaan, Jeesus sanoo, että hän on asettanut eteensä kirkastetun seurakunnan, vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista, pyhän ja nuhteettoman, niin me katsotaan itseämme, no en minä nyt ihan sellainen ole, mutta Jumalan seurakunta on. Vaikka se koostuu tavallisista ihmisistä, mutta itse Jumala johdattaa niin, että ihminen tullessaan seurakuntaan, tullessaan etsimään Jumalaa, voi nähdä, että Jumalan armo ja totuus on edelleen seurakunnan keskellä. Hyvä paimen johdattaa erityisesti uskovaista ihmistä, jokaista ihmistä, joka hänelle kätensä antaa ja haluaa kuunnella häntä. Jumala johdattaa myös niitä, jotka ei vielä tunne häntä. Hän kutsuu ihmistä, kutsuu uudelleen ja uudelleen. Ja kun hän ottaa vastaan Jumalan kutsun, niin hänellä on mahdollisuus löytää vielä yksi ihmeellinen erityinen paikka, ja se on seurakunta. Mä toivon, niin kuin alussa kuulimme, miten Joni puhui siitä, mitä seurakunta voi yhdelle ihmiselle tehdä, niin kuin minullekin. Mä toivon, että sinä löytäisit seurakunnan paikkana, missä sinä saisit nähdä, että Jumalan rakkaus saa täyttää sisintä ja voin juurtua johonkin sellaiseen, mikä kestää ja mikä pysyy. Seurakunta on Jumalalle rakas. Sinä olet Jumalalle rakas. Käydään yhdessä rukoukseen. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että sinä olet ottanut ja ostanut omaksesi sieltä orjuudesta ja synnin ja kaiken muun keskeltä ja nostanut ihmisen, jokaisen meistä. Haluat nostaa ja nostatkin sille paikalle, sille kalliolle, mikä ei horju, mikä ei murru, mikä ei vie niin kuin pohjaa, vaan on siellä koko ajan.
Sä oot nostanut meidät sinun sanasi totuuden pohjalle. Mutta samalla sä oot mahdollistanut myöskin sen, että jokainen meistä voi sydämestään ja elämästään oikein myöskin juurtua seurakuntaan. Löytää paikka sieltä ja todeta, että voin tulla, voin mennä, mutta ennen kaikkea haluan olla osa sinun suunnittelemaa seurakuntaa. Tämä ajatus, saako se lohduttaa meitä ja toisaalta rohkaista meitä, että osana sinun seurakuntaa voidaan todeta, että keskeneräisenä kuljen tämän matkan, mutta minulla on tuki ja turva koko minun elämäni aikana. Ihan voi sanoa fyysinen tuki, koska on olemassa seurakunta, minne voi mennä ja missä voin rukoilla ja kokea sitä, että niitä korvaavia ja korjaavia kokemuksia siitä, millaista on olla ihminen, saadaan kokea seurakunnan keskellä. Jää siunoa meitä, Jeesus, jokaista ja vie eteenpäin nimesi tähden. Siunausta teille tähän päivään ja tulevaan viikkoon riittävästi.